Me sitten näytämme pari kappaletta niitä parhaita toivomuksia. Kaiken muun lisäksi myös on vieraana Children of Bodom. Mitäs teille kuuluu? Hyvä. Vai niin? Ihan jes. Ja mikä aiheuttaa tämän hyvän olon tunti? Tää rööki. Se on sillä selvä. Onko se ainoastaan se? Joo, eiköhän. Asia selvä. Mites musiikkimaailmassa teillä nykyään? Ootteko käynyt maailmalla pyörähtämässä viime aikoina? No justhan meillä lopetettiin toi Euroopassa tapahtunut kiertue ja tota noin, niin nyt tässä sitten on vähän lepäilty ja työstellään materiaalia ja muutama keikka tehdään tässä vielä loppuvuodesta täällä Suomessakin. Koska se levy on tulossa? Siihen menee vielä vähän. Mennään studioon seuraavassa kesäkuussa. Elikkä siis periaatteessa nyt meillä on aika duunaa uusia biisejä ja treenata. Emme varmaan hirveästi nyt vertä keikkoja ennen siitä. Paitsi nyt nämä muutamat Suomen keikat, mitä on tänä vuonna. No kesäkuussa studio, pitäisi tulla ensi syksynä levy. Mitenkäs soittohalut muuten? No ihan ennallaan, kyllä mä edelleenkin haluan soittaa ja haluan vaan soittaa. Mahtavaa, koska me luin yhdestä haastattelusta, että eräs bändin jäsen oli sanonut, että jos ei tästä rahaa saisi, niin ei tätä viittisi tehdä. Elikkä Janne. Niin. Mitä se nyt oikein tarkoittaa? No se tarkoittaa lähinnä sitä, että kyllä se tietysti välillä syö miestä, kun sitä on kuitenkin helvetin raakaa duunia, niin jos siitä jää 3 markkaa yöstä keikasta käteen, niin kyllä se nyt on vähän sillä tavalla, että kun ei se nyt ole periaatteessa kenenkään muun syy, kun siinä mielessä on meidän oma syy, että meitä välillä vähän riippuvataan aika tylysti, niin me nyt pitää vaan pysyä kovina ja lyödä puukkaa pöytään, jos tapahtuu jotain vastaavanlaista. No niin, kaikkia turpaa ja pikkurillin etusormi pystyy. Mitäs mieltä olette Metallicasta? No, pitäisikö jättää kommentoimaan? Huono. Huonohan se. Ai niin, no mennään kattoon kuitenkin, pojat laulaa bensiinissä. Yeah, Children of Bodom, Aleksi ja Aleksander, tervetuloa Jyrkiin. Ensimmäinen paha kysymys, vieläkö näitä Bodomin murhia tapahtuu? Ei välttämättä. Mä oon kuitenkin kuullut semmoisen huhua, että niitä, eikö se saremurha tekisi niitä vieläkin? Ei. Kyllä se erät henkilöt, jotka tosta puhuu, niin voi ehkä lopettaa sen. Aivan. Terveiset toivottavasti meni perille. Kyllä. Viimeksi kun kävitte tässä, niin me puhuttiin teidän ulkomaan reissuista. Teillä oli Japanin osastoa, myöskin tuommoinen Tokio Live-levy tuli. Kuinka paljon nyt on näitä levyjä myyty? Lasketaan nyt sitten siihen mukaan tämä teidän uusi pitkä soittokin. Mä en sit pitkä soittele oikeastaan yhtään vielä. Mä tulen ne statementit joskus tuossa varmaan joulukuussa. Mutta niistä live-levyä julkaistiin vissiin 20 000 kappaletta. Kyllä ne vissiin on kaikki nyt mennyt. Se oli hienosti sanottuna special painos, että enempää ei tipu niinkö? No niin, kyllä. Aivan. Kertokaa vähän sitä Japanin matkasta. Te silloin kovasti puhuitte ja odotitte ja myöskin jonkin verran paljastitte Japanin matkasta, mutta tykätäänkö siihen suomalaista heavystä? Minkälainen on suomalaisen heavyn taso siellä? Se on hyvä, mun mielestä. Meille se matka oli oikein onnistunut kaikin puolin. Yleisö tykkäs ja suomalainen metalli on siellä kyllä aika suuressa huudossa. Ja se on vaan hyvä asia. Aivan. Muutamat suomalaiset levyyhtiöt on tajunnut sen. Myöskin toinen markkinarako ehkä suomalaiselle heavylle on tietenkin Keski-Eurooppa. Ihan viimeisen rundin teillä oli kuukauden mittainen Euroopan rundi. Kertokaas vähän siitä, että okei, Japanissa putoo, mutta putoiko sitten Euroopassa, koska Euroopassakin osataan tehdä laadukasta heavyä. Kyllä se putoo nyt, että varsinkin tuo meidän viimeinen rundi, mitä sinä nyt duunatte, niin se oli kyllä aika helvetin onnistunut. Että se oli meidän 3. Euroopan rundi periaatteessa ja pisin tähän mennessä, että se oli niinku oikeastaan 5 viikkoa. Niin, niin kyllä se nyt niinku kaikista parhaiten nyt tossa, kun tehtiin, niin putosi niinku jengillä sinne niinku periaatteessa ihan joka paikkaan. Niinku Saksassa, Itävallassa ja noissa paikoissa. Te olette teidän nykyisellä levy-yhtiöllä vuodesta 1997. Kuinka paljon te annatte sille arvoa, että kun tehdään hyvää musiikkia, niin pitää myöskin olla hyvät markkinavoimat. Eli siis varmasti Suomessa löytyisi muitakin bändejä, mutta teillä on onneksi kaikki kunnossa. Oletteko samaa mieltä, että levyyhtiöllä on iso merkitys? On. Ja mun mielestä levyyhtiö on tehnyt meidän kohdalla oikein hyvää työtä. Nimenomaan markkinointiin on satsattu aikaa ja vähän rahaa ja tolleen, että homma on toiminut kyllä tosi hyvin. Aivan. Se on aika hassu ollut pitkästi kaikkien metalli-ihmisten kanssa juteltu se, että sit kuitenkin ette te Suomessa ole niinku ihan mega iso, verrataan nyt vaikka Don Juanoihin. Ja teillä on nyt laaja rundi lähdössä, 4 keikan rundi, mitkä tuossa nähtiin sitten ruudussakin. No. Mikä siinä on, että sitten suomalainen heavy bandi putoaa Suomessa, mutta sitten kun lähtee rajojen ulkopuolelle, niin johon rupeaa homma toimimaan?
No on tietysti niinku verrataan Suomea ja Saksaa, niin on tietysti Saksassa paljon enemmän jengiä. Kyllä mun mielestä niinku periaatteessa tämmösen musa, mitä mekin nyt vedetään, mikä nyt varmaan olisi. Jotkut vois niinku sitä jopa sanoa black metalliksi. Niin on mun mielestä niinku nää meidän, mitä me nyt tullaan lähtyä myyty, niin on se niinku paljon parempi, koska mulla on kuitenkin niinku ihan oikea heavy bändi. Eikä me niinku yritetä edes duunata mitään semmoista, joka niinku se olisi Kiss FM joka helvetin päivä. Et mulla on ainakin ihan reellinen heavy bändi, niin siihen mielessä niinku mun mielestä se on niin mennyt paljon paremmin, mitä multa sekin on uskottu. Aivan. Juuri sen takia, että te olette todellinen heavy-bändi, me haluttiin tehdä tänne soittaa liveäkin, mutta ensinnäkin teitä ei kiinnostanut se, vaan olihan teillä jotain jonkinnäköisiä esteitäkin. Mutta aikaisemmin tuosta Euroopan ruunista me pyydettiin teidät vieraaksi, että te ette tullut tännekään. Eli toisin sanottuna, arvostatteko se suomalaiset mediaa sitten ollenkaan, vai onko teillä niinku ihan 100% satsaus vaan ulkomaille? Totta kai me arvostetaan, mutta että se minkä takia me nyt silloin viimeksi ei tullut johtui siitä, kun me täällä Helsingissä silloin soitettiin näiden ruotsalaisten yhteyden kanssa. Ja totta kai se oli meille tärkeä keikka ja me jouduttiin just sillä hetkellä, kun täällä piti olla tekemään soundcheckia ja sun muuta, niin se arvostettiin silloin vähän korkeammalle. Ei lähtenyt. Ja tässä viime kerralla tämä meidän rumpalisankari oli jotain muuta duunattavaa. Aivan, mutta hei, sovitaanko nyt suorassa lähetyksessä, että tuutte meille soittaa livenä vielä joku kerta? Te ette nimittäin hirveästi tuon livesoittoa uskalla tehdä, kun te olette niin tarkkaita saunin kanssa, mutta Jyrkissä on tunnetusti loistavat saunit. No niin, varmaan. Teillä oli myöskin sitten heavy toive tänään, mitä te haluatte kuulla? Pannaan. Osborne. Jees. Varotaan kyyneleet, ettei mene maskarat sekaisin.